Ensi kosketus Verveen tuli heiltä, tuli yhteydenotto, että olisiko halukas ottamaan työkokeilija. Olin yhteydessä heidän yhteyshenkilöön ja Saara Haapalaa ja kerroin, että olisin kiinnostunut ottamaan. Ja sitten sovittiin tapaaminen ja sitten tapaaminen vielä erikseen tänne tulevan työkokeilijan kanssa. No, tällä hetkellä tämän työkokeilijan on oppisopimusta suorittaa kiinteistönhoitajan tutkintoa ja on toinen lukukausi alkanut. On siis kiinteistönhuoltoalalla ja niin kuin sanoin, että tämä meidän palveluala, niin kyllä elämäkokemuksesta hyötyy ja työurasta. Sä oot nähnyt erilaisia juttuja ja erilaisia ongelmia on tullut vastaan, niin se auttaa hyvin paljon sitten tässä uudessakin ammatissa. Mulla on nyt kahdesta henkilöstä kokemusta vähän kokeneemmasta ja sitten työuralla keskivaiheessa olevassa vasta henkilöstä, niin heillä on ainakin tosi hyvä motivaatio ollut. Se pitää ottaa jo alkuvaiheessa työuran huomioon ja se on erittäin tärkeää, että se työntekijä on motivoitunut ja että se jaksaa siinä työssä. Ja että se työ suunnitellaan sillä tavalla, että se työura voi olla mahdollisimman pitkää. Nuoremmat jaksaa tehdä tietenkin vähän enemmän fyysisempiä töitä ja tämmöinen motoriset ehkä voi kiipeillä enemmän, tikkailla ja sitten kun ikää tulee, niin pysytään vähän enemmän maanpinnassa ja tehdään siellä ja neuvotaan jopa, annetaan sitä niin sanottua hiljaista tietoa eteenpäin.